Se on morjens. Nyt ollaan taas Jukeboxin kimpussa. Nyt ajattelin tehdä näille CD-levyjen, näille takalehdille, eli näille biisilistoille, niin sellaisen mekanismin, millä ne päästään lukemaan niitä sille järkevästi. Eli mä oon skannannut nyt kaikki nämä takalehdet ja kansikuvat. Ja sit mä oon järjestänyt ne niin, että mä laitoin ne koneelle ja mulla on niin kuin tulostettu 2-CD:n kansilehti ja 3-CD:n tää biisilista. Ja sitten 3-CD:llä on sitten 3-CD:n kansilehti ja 4-CD:n biisilista. JNE. Ja näitä on nyt sitten kaikki 25 levyä niin tulostettuna. Ja me tarvittaisiin näille nyt tehdä semmonen karuselli. Elikkä mä oon jakanut ympyrän 25 osaan. Eli tämän mä tein silleen, että otin ihan harpin, piirsin vähän reilumman ympyrän tähän. Niin, että se mahtui vielä tähän paperille. Mä mittasin tämän ympyrän. Sitten vedin tähän yhden viivan poikki tämän puolesta välistä. Ja laskin sitten ympyrän kehän mitan. Elikkä halkasia, jos tää nyt on vaikka, missä mun mittanauha on, ei mulla tässä ole. Halkasia on vaikka 20 senttiä. Niin sen kerro on 20 senttiä 3,14. Me saadaan se kehämitta ja me tiedetään, että levyjä tulee 25. Niin mä jaon sen 25. Niin siihen me saatiin niinku tää yksi jakoväli. Sitten mä laitoin sen mitan tähän harppiin ja aloin vaan tästä kehältä kulkemaan aina yhden askeleen eteenpäin. Ja täältä joutui useamman kerran tekemään ja säätämään tätä väliä, koska jos tää on millinkin väärässä, niin tää koko pituus niin 25 kertaa, niin se on jo 2,5 senttiä heittoa. Ja tää yksi välikkö on joku sentin verran, niin se pitää olla aika lailla tarkkana. Ja sit kun sain tän ensimmäisen puolikkaan jaettua silleen, että se viimeinen jäi tänne niinku puoleen väliin, niin mä pystyin tekemään sen kokonaan. Ja sit kun on saanut tämän koko kehän jaettua, niin sitten mä piirsin säteittäin tähän näin viivat ja piirsin myös tällaisen pienemmän ympyrän. Tän ympyrän halkaisija on sen verran pieni, että nämä reikien välit jää tollaseen noin 5 milliin. Niin me saatiin tää ruletti, karuselli silleen aika lailla sulavaksi. Eli nyt me käydään tekemässä tällaiset kiakot. Mä käyn sahaamassa tuolta puusta. Se voisi olla ehkä periaatteessa vaikka vähän paksumpaa tällaista pahvia, mutta mulla ei nyt ole sellaista sopivaa pahvia tähän. Mä teen puusta ja sitten mä myöskin
teen nämä sivuosat, minkä sisälle tää itse karuselli tulee, niin mä tein nekin tosta puusta. Niin hypätään tuohon talliin ja aletaan sahailemaan. Noniin, ja nyt kun meillä on pahvisapluuna, niin tehdään siitä 2 kappaletta ihan puista versiota. Eli laitetaan se vaan tuohon päälle ja sitten kynän kanssa painetaan nämä reijän kohdat tänne. Eli nyt on jäljennetty tää reikäjako tähän vaneriin. Mä ruuvasin 2 tällaista vaneria tähän päällekkäin. Sitten ne on vielä tässä apupuussa kiinni, että se ei repiä tuolta taustapuolella, kun poraa nuo reijät läpi. Eli nyt mä poraan nämä kaikki reijät. Ne on päällekkäin, niin ne tulee samoihin kohtiin. Ja sen jälkeen mä sit sahaan tän ympyrän irti tästä. Seuraavaksi mä sahasin tällaiset sivut. Ja näihin me porataan tuolle keskiakselille ensin alkureikä. Ja sitten vähän suurennetaan sitä, että me saadaan toi laakerointi siihen. No niin, nyt ne olisi kasattu tonne laatikon sisään. Eli siellä on tää akseli, mihinkä on noin reitetyt levyt lyöty kiinni. Ja sitten mä laitoin tänne ylös tällaisen stopparin. Tää ei ole oikeastaan vielä millään kiinni. Tästä pitää pikkasen siivkohtaa, kun saadaan noin kaikki sivut tohon, niin vähän säätää. Mutta tällä lähdetään nyt kokeilemaan. Nämä on vasta ruuvattu paikalle, että ei ole vielä edes liimattu. Niin voidaan vielä purkaa tää ja katsoa. Mut lähdetään tonne tupaan ja katsotaan, mitä niille paperilappusille pitää tehdä. Ja seuraavaksi meillä olisikin tässä tällainen askarteluhetki, eli otetaan nämä meidän kansilehdet ja leikataan ne tämän sapluunan muotoon, ja ne on kaikki samankokoisia. Nämä voi pikkasen heitellä näiden koot, mutta leikataan ne kaikki nyt samankokoisiksi ja sitten liimataan ne tällaiseen tikkuun kiinni. Ja tälleen me sitten tehdään nämä kaikki levyt, nämä kannet, liimataan omiin puikkoihinsa, leikataan mitoilleen ja sitten aletaan, kun saadaan kaikki nämä liimattua ja kuivattua, niin sitten aletaan kasaamaan sitä onnenpyörää siihen puulaatikkoon. No niin, nyt meillä on koko nippu näitä kansilehtiä ja sisällysluetteloita. Me voidaankin ottaa sitten tästä, aloitetaan ihan järjestyksessä ja otetaan ensimmäinen kansilehti. Tää tikku vaan pitää vähän lyhentää. Jätetään siihen semmonen vajaa sentti molemmin puolin. Nips naps poikki. Ja sitten pujotetaan se tänne kehälle.
No niin. Siellä on ensimmäinen. Sitten vaan tosta lähdetään napsuttelee nämä kaikki tonne kehälle ja sitten mä näytän miten tää toimii. No niin, nyt olisi karuselli tänne. On lappusia. Ja nyt kun täältä aletaan pyörittämään, niin siellä aina seuraava vaihtuu. Sitten siellä näkyy toi kansilehti sekä sen CD:n sisällysluettelo. Ja tämähän ei pyöri sitten kuin yhteen suuntaan, mutta se aika äkkiä sitten kun rullailee, niin pääsee takaisin seuraavalle tonne alkuun. Et nyt tähän akselille mä suunnittelin, että tekisi semmosen hihnapyörän ja pyörittäisit sähkömoottorilla. Eli siihen tulee etupaneeliin pelkkä nappi, mistä tää lähtee sitten niinku rullaamaan. Mutta lähdetään katsomaan sitä seuraavaksi. Eli kun me halutaan tätä nyt konevoimalla pyörittää, mä hommasin tällaisen sähkömoottorin. Tällaisia pienoismallimoottoreita. Ja siihen mä vaneerista ihan porakoneella sorvasin tällaisen ihan pienen rissan. On tommonen. Porasin sellaisen rasiaporaan sellaisen pienen kiakon. Ja sitten laitoin sen pylväsporakoneeseen pyörimään. Ja sitten viilan kanssa hioin tähän tällaisen uran. Ja samalla tekniikalla mä sitten tein tällaisen isomman. Eli sahasin ympyrän ja sitten porasin keskelle reijän ja laitoin tämän pylväsporakoneeseen pyörimään. Ja sitten viilasin tohon noin tollasen uran. Ja tämä me nyt sitten laitetaan tähän akselille. Ja sen verran tiukka tää sovite, että tästä saa niinku kieriteltyä tähän. Pitää sit jollain pihteillä kiinni. Tuossa on pihdit. Ja sitten viimeiseen kasaukseen niin mä laitan tähän vielä liimat tähän akselille, että se sit kans ei lähde mihinkään irtoilemaan. Noin. Ja sitten nämä yhdistetään tällaisella kumilenksulla. Tää on joku pumpun O-rengas, mutta periaatteessa ihan tämmönen tavallinen iso kumilenkki kävisi tähän. Eli se tulee tähän näin. Ja näin. Sitten se vaan tohon kiristetään sopivaan kohtaan. Ja sitten tää moottori me saadaan pyörimään, kun sillä tarjotaan 5 volttia sähköä. Ja sen saa esimerkiksi tällaisesta vanhasta laturista. Eli USB-laturi, niin johto vaan niksnaks poikki, niin sieltä löytyy punainen ja musta johto. Eli 0 ja plus 5 volttia. Niin tää vaan sitten juotetaan tohon noihin karvoihin kiinni. Mut mulla on nyt tossa tällainen vähän helpommin liitettävä ja irrotettava koestusvirtalähe. Eli tosta kun yhdistetään johdot, niin alkaa moottori rullailemaan. Nyt oikeampi suunta. Niin, ja sitten yhdistetään tosta noin johdot, niin alkaa CD:t vaihtumaan.
Ja sitten kun laitetaan sellainen nappi, mitä pystyy helposti painamaan, niin sit saa aina yhden sivun kerrallaan tai useamman, jos haluaa. Eli tälle moottorille me nyt tarvitaan jonkunnäköinen teline tänne tehdä, mutta sitä ei nyt oikeastaan vielä voi laittaa, koska mä en tiedä miten tää tulee asettumaan sinne itse jukeboksin sisään. Mutta tällainen siitä nyt tuli. Meillä alkaa löytymään siitä eri biisilistoja. Ja sitten kun tarpeeksi hyvän valon tähän laittaa, niin nämä tekstitkin tulee helpommin luettaviksi. Nyt on vähän tällainen pimeä, hämärä, niin nämä ei välttämättä näy niin hyvin. Tällaisia tunnelmia meidän on hyvä lopetella. Me saatiin aika hyvin tää jukeboksin levyrulletti pyörimään tässä. Sitten kun saadaan viimeisteltyä tämän paikka sinne jukeboksin sisään, niin saadaan tietää, että mihin kohtaan tämä sähkömoottori tulee, että tuleeko se tähän eteen vai päälle vai taakse vai alle vai se periaatteessa voi olla ihan missä vaan. Niin kiitoksia kun jaksoitte seurata. Me nähdään taas ensi viikolla. Pysykää terveinä. Se on moro.